Ja se on morjesta. Nyt olisi sellainen homma, että jälleen kerran tätä The Bus-peliä. Ja Katotaan miten tää tästä lähtee liikenteeseen. Tähän on tullut nimittäin nyt ensimmäinen päivitys. Ensimmäinen päivitys, ja tämä on itse asiassa semmoinen homma, että kun tämähän on alfa-vaiheessa, tämä peli, niin tähän alfaan beta-päivitys, siis ei pelin beta, vaan tämä alfa on nyt niin kuin beta-vaiheessa. Oho. Millä mä sain sen hiiren näkyviin tuolta? Tuolta ja aloita ja... 23660. Ja nyt me ollaan tällä hetkellä niin... tuolla noin puolivälissä sitä reittiä, että me ei lähdetä tällä kertaa lentokoneella. Ja tässä päivityksessä nyt on ehkä isoin näkyvin muutos tää, että mä sain tän kuvakulman tai tän huomattavasti laajemmalle. Jaha, sit täytyy taas lähteä täältä. Tää on vähän ärsyttävä bugi, että toi hiiri katoo tolleen. senttiä takaisin, hän halus A, B, C, kertalippu. Kuitti. Joo, eli eli nyt saatan katselukulman huomattavasti kauemmas. Mistä tässä meni vaihteet päälle tuolta? Laitetaan tuo ilmastointikin nyt päälle sitten. Navigaattori sekoilee kyllä edelleen, mutta ei anneta nyt sen haitata. Mä en tiedä, onko tää nyt jopa ehkä vähän liian kaukana tää katselu tällä hetkellä, että pitäisikö se olla vähän lähempänä. Heistä ei osta kukaan. Nyt on tosissaan tää haitaribussi taas, kun viimeksi me mentiin sillä pienemmällä bussilla.
anteeksi nyt. Jyskyttä hetkinen, mistä tässä meni toi vakionopeuden sääli? Eikö se tuolta sinne? Joo, wow. Linja-autokaista. Mennään tuohon liikenteen joukkoon suoraan vaan. Siinä oli aika lyhyt toi linja-autokaista. Mä en tiedä mikä hyöty tommosesta varsinaisesta siitä on. Oho! Siinä loppuun kaistamaalaukset. Vähän yllättää. Ja tässä ei tosissaan joka pysäkille nyt pysähdytä. Tää on tämmönen niinku, tää on tosissaan puolet suunnilleen tosta koko reitistä ja joka pysäkillä ei jäädä. Oli se vähän liikennettä tällä kertaa, onneksi. Pois käytöstä. Hirvittää kyllä siis tää 50 vauhti. Aha, me ei saada tonne kaistalla mennä. Joo siis, tää on todella hurjan tuntunen toi 50 kyllä. Aika hätäiseen tämmönen haitaribussikin kiihtyy kyllä. Ne jarrutta vähän semmoset hätäiset kyllä. Oho, tähän haluat oikein niinku lipun nostaa. Älä viitti, et mulla on taas hiiri kadonnut. Sen saakin näköjään tolle, että menee vaan tohon päävalikkoon, eli sä haluut AB kertalippu kuitti.
Ja nyt pitäisi se, kun tässä oli ne semmoset niinku pienet jakeluautot tai semmoset pikkurekat, niin tai puarkit, mitkä nyt onkaan, niin, kun niissä on ne tekstuurit ihan sumeita, niin ne nyt olisi ilmeisesti tässä myöskin korjattu. Jonkun verran kaatumispukeja korjattu, sitten oli jotain noita valikkojen niinku resoluutioita ja tämän tyyppistä korjattu, mutta nyt tulee tämmöistä aikamasta pop-upia. Mä en muista tämmöistä nähneeni silloin aikaisemmin, mutta ilmestyy tuohon asfalttiin nimittäin aika yllättäen välillä noi kaikki tekstuurit. Hei, tervetuloa. Pääsköhän istumaan siellä jo? Eiköhän. Jaha, sit päästään kääntymään jo välillä. Katsotaan, mitäs tästä tulleepi. Meneekö tosta niinku polkupyöräkaista toi pikkukaistalle tossa välissä suoraan? Siinä on kyllä semmonen, että tossakin kun olis molemmilla kaistalla linja-auto, niin en haluis olla polkupyörällä siinä välissä. Siinäkin tuli todella myöhään noi tekstuurit, mutta niin kuin todettu, niin tää on alfasta beta-versio. Siis mä en koskaan ennen... Oho, täällä on 15 rajoitus. En oo siis koskaan ennen niin kuin törmännyt kyllä moiseen, että niin kuin Early Accessissa alfa-versios lykätään peliin sitten. Jaha, ja sitten alkoi vesisade. Missä mun pyyhkiä tuohon? Se alkoi aika yllättää kyllä se sade. Joo, odota ihan hetki siinä. Miksi sä maksat 6 euroa, jos se maksaa... Saat takas 2,20 ja... ABC-kertalippu. Mitä sulle saisi olla tervetuloa? Maksan vitosen. Oho. On euro 20. Samanlainen. Olkaa hyvät.
Se täytyy kyllä niin kuin edelleen sanoa, että tässä on esimerkiksi nämä sateen äänet todella hyvät, ja silloin kun on ukkonen, niin se on todella hyvät ne äänet. No, nopeusrajoituksia mun on jotenkin todella vaikea nähdä. Kukas pois sieltä sateesta, ei ole kiva kastua, niin yritän olla nopeita. Kiitoksia. Siellä on lähtenyt ulos, kaikki kyllä on. Kaikki taitaa istuakin. Jätketään matkaa. Aika kapeeta kujaa täällä. Vitsi, tää on niin, niin siisti kyllä. Siis tää, mä jaksan tästä nyt hehkuttaa, kuin siisti tää kartta on. Verrattuna mihinkään muuhun, mitä mä oon ikinä tällaisia pelannut. Vaikka mä ajan tätä yhteen ja samaa reittiä nyt, niin tää on silti niinku... Kyllä mä voisin siis sanota, että tehtäis vaikka jostain suomalaisesta kaupungista tällainen 1:1, niin kyllä mä jaksaisin siellä ajaa, kun mä tietäisin, että se on 1:1. Tervetuloa. Tuossa kaikki istuu siellä. Kyllä. Päästään taas taittamaan tuohon vähän isommalle tielle. Oho, nyt ollaan väärällä kaistalla. Onko tämä yksi suuntainen tässä sitten? Nyt tullaan invaliiden parkkiin. Tää on ainut pysäkki näistä, minkä mä muistan. On ihan mukavia asiakkaita, ne menee reippaasti istumaan omille paikoilleen ja pysyy. Voi vitsi, tää helpotti tätä meininkiä nyt, kun tän kuvakulman saa näin kauas. Se oli kyllä, se oli niinku aivan liian lähellä. Nyt on jo vähän silleen, että ei ihan välttämättä tarvitsisi tätä oikeanpuolimmasta peiliä tuossa ruudulla olla erillisenä, että se kyllä näkisi tuolta, mutta se on toisaalta niin pieni peili tuolla, että ehkä mä pidän tonne se vähän. Vähän kuitenkin auttaa. Täällä on yllättävän löysät nämä aikataulut. Me ollaan kyllä niinku koko ajan kaikista aikataulusta oltu edellä. Tästä kyllä niinku, mä sanon, että tästä tulee paras linja-autopeli, kunhan mä saatan joskus valmiiksi.
Vähän enemmän noin saisi ehkä ostella noita lippuja kyllä. Varsinkin kun tähän tulee ne samat elementit, mitkä siinä turistibussissa on, koska siinä on ne korjaukset ja kaikki tämmöiset. Kyllä mä voin vitsi, että mä haluaisin, että sekin niinku toimeis kunnolla, että sitä viittees pelata. Täytyis melkein koittaa sitä. Siitä tuli tossa jopa pyyntöäkin. Jokunen video sitten. Että pitäis ajella turistibussia. Herra Jumala, tää on kova vauhti. Wow, me mennään tonne. Ui. Tässä vauhdissa mä en kyllä yksinkertaisesti näe niitä. Muuten hätäiset jarrut. Mä en yksinkertaisesti näe niitä noita liikennemerkkejä. No, tää jopa itse asiassa pyörii mun mielestä nyt paremmin. Tässä ei tuu sellaista, niin just tällaista nyt tuli. Siis näitä, missä se tavallaan lataa kartan, niin niitä tuli ihan koko ajan. On ne nyt jotain saanut siinä kehitettiin. Kyllä tää niinku huomattavasti parempaa suuntaa nyt on mennyt kuin mitä se oli. Ja se oli kuitenkin niinku yllättävän hyvä siinä jo heti ensimmäisessä versiossa. Mut tää on tosissaan tätä sadetta tulee. Se on joka ikinen ajo tällä hetkellä, jos laittaa dynaamisen sään. Mut laitoin ihan tietoisesti sen nytte. Koska viimeksi vedettiin aurinkoisessa. Mä ehkä toivoisin tähän enemmän semmoista niinku tihkusadetta, että vois pitää niinku tihkuasennolla pyyhkiöitä. Nythän mä joudun pitää niinku joko täysillä tai pois. Toi tihkuasento jää ihan turhaks tossa ominaisuutena. Me voitais muuten pistää tonne ilmastointiin vähän lämpöä lisää, niin ei tuu niin kylmä noille matkustajille. Strasse. Turmstrasse. Nää on varmaan oikeet kadun nimet, koska tää on kerran yhden suhde yhteen. Et joku, jos on Berliinissä käynyt, niin voi kertoa, että onko tätä reittiä mennyt, mikä tässä pelissä tällä hetkellä on. Tähän saadaan vielä joskus se modituki, että pystyy kuka vaan tekemään näitä karttoja, niin sit vois joku vaikka Helsingistä tai Turusta tai Tampereelta tai jostain väsätä, jos osaa, niin yhden suhde yhteen kartan, niin sehän olisi aika mieletön. En osunut. Ei tullut kolaria. Aika pitkään tässä nyt mentiinkin ilman mitään isompia haavereja. Nyt vedettiin 50 jonkun. Ei jumala kautta ja toisen kerran. Miten mä nyt vedän noin lähellä tuolla?
pitäisi olla siellä. 12.50, siis olet niinku myöhässä. Myöhässä aikataulusta. Mä kyllä siis niin kun, mä tykkään Euro Truck Simulatorista ihan sen takia, että niin kun mikään muu ei ole niin laaja ja mikään muu ei ole kuitenkaan niin hyvin tehty niin kun tekniseltä toteutukseltaan, niin mun mielestä se on paras. Sitä nyt valitettavasti niitä videoita ei ole tullut eikä tule tulemaankaan ihan hetkeen, koska nyt sieltä tuli ensinnäkin toi 1.40 päivitys. Ja sen lisäksi sieltä tulee nyt parin viikon sisällä uusi karttalaajennus, joten mä joudun odottamaan taas niin kauan, että sieltä saadaan kaikki modit yhteen sopiviksi. Eli se voi olla, että siinä mennään äkkiä kesään ennen kuin tapahtuu yhtään mitään sen pelin osalta. Mut sitten noin niin kuin pelilliseltä näkökannalta, kun vesi oli vähän loppumaan. No niinku pelilliseltä näkökannalta mä sanoisin, että tällaiset niinku linja-autopelit on ehkä enemmän mun mieleen, koska näissä on tavallaan enemmän tavallaan sitä sisältöä. Siinä vähän tekstuurit lukittaa. Ui, nyt meinas vähän mennä punaisia päin kyllä nyt. Matkustajille näyttää olevan kaikki ihan hyvin. Tässä onkin näköinen torvi kanssa olemassa. Tämä lähtee varmaan liikenteeseen, jos on just tehty. Jäin just semmoiseen kohtaan, että en näe nyt valoja ollenkaan. Toi töötti. Jaha, nyt muuttui toi valaistus jotenkin 1-2 ihan täysin. Kattokaa millainen vauhti tää 50 oikeesti. Tää on ihan hullu. Brusselstrassen. Ei kannata kauheasti polkupyöräilijöitä mennä, koska meikäläinen vetää kyllä kumoa jokaisen tosta. Jarruttaminen on vähän tämmönen, mikä vaatii kyllä treeniä aika paljonkin. Niijaus ei toimi, että se menisi niinku toiseen suuntaan. Mä saan tän ylös ja ales kyllä, mutta... Ja sit mä haluaisin ton automaattiniijauksen pois, mikä, et kun ovet aukaisee, mä haluaisin tehdä se ite. Ja sit tässä on toi, mikäli pysäkkijarru onkaan, niin se ei tee yhtään mitään.
Ei kauhean useasti kukaan haluu muut lippuun ostaa kyllä näköjään. Herrat pääs istumaan. Taisi olla muuten kaksoisveljet taas oli vähän sen näköistä meininkiä. Aha, mä oon tässäkin käännetty tänne oikealle. No, käännetään. Sitten ottaa sulkomaisemi. Mutta me ollaankin oikein. Ollaan oikealla kaistalla joo. Oliks tässä muuten jonkinnäköinen tommonen kameratila tai... Aha. Oliks tässä joku kamera? Ai täältä pystyy nykyisin säätää tästä suoraan sään. Okei. Radio en oo koittanut. Mikäs tää on? Nolla bussi. Katsotaas kuinka paljon meillä on. Okei, eli meillä on 1, 2, 3. Mennään vaan niinku tyyliin joka toinen. Joka toinen tota noista. Sitten. Mistä mä pääsen alaspäin? Kuvan laatu. Oho, tässä menee noin varjot oikeesti. Isti. Tekeekö tää mukaan tässä jotain? Mä en huomaa mitään eroa. Tekeekö tääkään mitään? Filmi. Injetointi. Suoratin. Ota ruutukaappaus. Ja. Kai se otti jonkun ruutukaappauksen sitten. Jaha, ei meillä varmaan muuten olekaan vielä. Tässä tohon, niin nähdään toi. No oli, kun, mä luulin, että tää on niinku puolet reitistä, mutta kyllä nyt niinku on aika lailla koko reitti sitten. Mutta tota noin, tää onkin näköjään tämmönen, että... Että tota noin, täältä mennään yli joka toiselta, joka kolmannella pysäkille ehkä. Tästä tulee ainakin hyvin kaupunkia katsottua, kun ei ihan jokaiseen noista pysähdellä.
Tämä oli muistaakseni numero 4 tää linja. Näissä luetkaan. Tässä luetkaan täällä missä. Noissa askella siis niinku noitten liikennemerkkien tavallaan toi kontrasti tai toi olla isompi. Itse asiassa saakohan niitä olisiko se grafiikka? Pistää tätä kammaa vähän pienemmälle. Auttaako se siitä? Tää on mun mielestä yksi siisteempi kohti, en tiedä miksi. Ekan kerran kun tähän tuli, niin se näytti niinku hämmästyttävän aidolta. Teollisuusalueelle. Sittenhän me lähestytäänkin sen jälkeen sitten jo sitä lentokenttää. Kohta me tullaan niihin Burger Kingin alueille. On muuten, kattokaa kuinka kapea tää kaista on. Kun mä menen ihan täällä vasemmassa reunassa. Ja siitä huolimatta niinku toi bussin oikea reuna menee ihan tuolla. Eli tässä ei oo kyllä mitkään lentokenttäkaistat missään nimessä. Mitäköhän me odotetaan, kun ei kukaan niinku liiku minnekään näissä liikennevaloissa? Sitten semmonen, mitä mä kaipaisin näihin, mitä ei oo kyllä ollut siis turistibussissa eikä noissakaan, niin se, että olisi tuolle cruiselle semmonen niinku palautusnappi. Jos mä oon asettanut sen 50, niin mä saan sen takaisin Eurotruck-simulaattorissa se on, ja mä käytän sitä ihan jatkuvasti siinä, niin se on kyllä semmonen, mitä kaipais. On, siis tässä on ihan mielettömän hyvä nämä kaikki äänet, miten tää niinku bussi nitisee ja natisee ja on niin jotenkin todella autenttinen äänimaailma kyllä tämän firman tekeleissä. Tää on kyllä niin siisti.
seuraa navigointia viimeiseen paikkaan, eli seuraavaan päätepysäkki lentokentällä. Nyt täytyy vaihtaa kaistaa tosta. Täältä näkee joka ajokerralla uusia jotain mainoksia, jotain uusia yksityiskohtia tästä maailmasta. Siinä on se Burger King vasemmalla. Mä jaksan siitäkin hehkuttaa, koska se on oikealla lisenssillä. Yleensä otetaan vaan nämä autot. Ei henkilöauto eikä mitään, niin kuin ei tässäkään saati, että otettaisiin mitään. On tossakin joku Air Berlin ja siis tollasia oikeasti lisenssoitu tonne. Jotenkin aivan huikeeta. Tekis mieli niinku joskus vaan mennä täältä näin niinku pikkuhiljaa jonkun Google Mapsi seurana tossa, että kuin tarkkaan tää on oikeesti tehty. Ja mä haluaisin itse painaa ton seuraavan pysäkin tuolta, kun sillekin on oma nappi tolle kulutukselle, mutta ei se tee mitään. Ihan ehditty näihin valoihin. Oho. Vähän hätäinen toi kaasu. Pikkasen hipasin. Bussi ampuu jo. Liikenteeseen sitten jo. Tätä haitaripussin kanssa aina muistaa vaan toi. Täytyy hiukan kauempaa kiertää. Tosi nyt mulla ei ole sen kanssa ollut ongelmia. Kyllä mun se ongelmat tuli siinä, että mä vaan menin liian lähellä tota reunaa, kun en uskonut, että ne on näin kapeet nää. Siinä oli muuten 30 lätkä tossa asfaltissa ja täällä on silti nyt tällä hetkellä näyttää navigaattori, että 50. Tossa taisi olla 30 kans. No nyt se vaihtui täälläkin. Niitä on kyllä jotenkin todella vaikea nähdä, kun sitten taas Eurotrack-simulaattorissa ne näkyy todella hyvin. Kyllä se sama 45 minuuttia meni. Eikö tää sit ollutkaan se reitti nelonen kuitenkaan? Tässä näyttää 30, vaikka tuo rajoitus tänne alueella oli 10 kilsaa tunnissa. Ja sitten tässä on myös semmoinen niin kuin yksi pikku juttu, mistä mä tykkään, niin on se, että tässä on niin kuin oikeasti eurot.
ettei ole mitään keksittyä valuuttaa. Mun mielestä se on niin kuin yksi kans semmonen niin kuin hyvä juttu. Semmonen oli tällä kertaa Tebus, ja varmaan palataan taas aina, kun tulee jotain uutta päivitystä tähän, että tämä nyt tietty, kun tämä on tämä yksi ja sama reitti, niin tämä nyt ei ihan kauheasti muutu niin kauan, kun tulee jotain oikeasti uutta sisältöä tai korjataan jotain näkyvää tai näin, mutta me palaillaan taas seuraavilla videoilla. Se on morjestaan.